Otto, onko kivaa? On. Herättiin 7 aamulla. Tultiin tänne nauhoittamaan lauluja. Ja täällä on tämmönen joku äijä poraa seinän takana. Joku äijä poraa seinän takana. Itkee seinän takana. Ihan sikana. Minkä takia joku äijä tulee poraan tonne seinän taakse, kun meidän pitäisi nauhoittaa aikaisin aamulla lauluja? Miksi se tekee sitä koko ajan tommosella ihan jäätävän ärsyttävällä äänellä? Se on kova, niin kuin kertaa kuuluu. No kuuluu vaan se. Tulee kovempaa kuin mun puhe. Nyt se meni paskaksi, menikö? Oikeesti. No, ei voi mitään. No, näitä juttuja.